Kyy viettää talven horrostaen maakoloissa. Pohjolan oloissa horrostaminen on vaihtolämpöiselle matelijalle ainoa keino selvitä seuraavaan kevääseen. Samoja hyviksi osoittautuneita koloja käärmeet ovat käyttäneet jo vuosikymmeniä, ehkäpä vuosisatoja. Maaliskuun puolivälistä alkaen kyitä pääsee helposti tarkkailemaan, kun ne paistattelevat päivää talvehtimispaikan lähistöllä. Niin, kyythän valitsee talvikolonsa paikasta, joka on hieman ympäristön muita paikkoja ylempänä. Ei välttämättä se maaston ylinkohta, mutta kohta, joka pysyy kuivana, jossa lämpötila pysyy hyvin lähellä nollaa. Ei mene paljon pakkasen puolelle, mutta ei myöskään ole liian lämmin, koska silloin, jos on liian lämmintä, niin nämä matelijat kuluttaa sen talveksi aiotun ravintonsa kokonaan ennen kevättä ja siinä saattaa tulla noutoja sitä kautta. Mitä kyykäärmeiden talvehtimispaikalla voi havaita näiden ensimmäisten päivien ja viikkojen aikana? No vaikka mitä. Ensin jos sattuu löytämään sen talvehtimispaikan suun, siellä on liikennettä sisään ja ulos. Niiden on pakko jäädä siihen talvehtimispaikan viereen, koska kun tulee kylmää yöllä, niin on pakko päästä suojaan. Eli ne pysyy aika paikallaan siinä. Ja sitten ne on todella taitavia. Kyyt varsinkin käyttää auringonlämpöä hyväkseen. Ne voi kiivetä puuhun, siis ei korkealle, about metrin korkealle, ja levittää itsensä siihen. Tuulee takaa, aurinko edestä, lämpöisempää paikkaa ei ole. Näin kun tarkkailee kyytä, niin ääntä ei tarvitse varoa, sillä käärmeet on kuuroja. Mutta sen sijaan varsinkin tuollaisen sivuttaisliikkeen ne huomaa hyvin herkästi ja samoin jos varjo ohittaa tuon käärmeen. Mihin kyy tarvitsee tätä lämpöä keväällä? No pojat varsinkin tarvii ja kaikki kun ensin tulee, niin ne onkin poikia. Niillä on hurja kiire. Siittiöiden kehitys aloitettiin tuolla joskus loppukesästä ja sitten se loppuu tietenkin, kun täytyy mennä talvehtimaan ja elintoiminnot mennään alas. Ja tytöt nukkuu 2 viikkoa kauemmin. Pojilla on hirveä kiire saada siittiöt kuntoon, että ne on iskussa, kun tytöt herää. Näemme maalis-huhtikuun taitteessa kyyden talvehtimispaikalla 15 koirasta ja vain 1 naaraan, joka onkin kevään ensimmäinen tällä kalliolla. Naaraskyyn tunnistaa melko helposti sen vartalon muodosta. Naaras tarvitsee nimittäin sisällään kehittyviä poikasia varten paksumman ja pidemmän ruumiin kuin koiras. Näin hännän alkamiskohta erottuu naaraalla selvästi muusta ruumiista. Koiraan häntä on pitkä ja tasaisesti kapeneva. Käärmeet on itse asiassa, vaikka ne elää yksin, niin on kuitenkin, niillä on yhteistoimintaa, niin kuin tässäkin näkee, että ne lämmittelee yhdessä. Silloin mahdollisimman vähän ihoa, nahkaa on maata vasten ja on lämpöisempi olla. Ja ihan sulassa sovussa. Ja niille ei tule mitään niin kuin inhottavia tappeluita, niin kuin sanotaan vaikka liskot on semmoisia aika ärtsäkkäitä. Käärmeet on herrasmiehiä. Silloinkin kun ne kilvottelee naisista, niin purra ei saa. Se on ehdoton sääntö ja sitä noudatetaan. Lisse Tarnanen ja Jarmo Latva ovat kuvanneet suomalaisia matelioita vuosien ajan ja kirjoittaneet aiheesta kirjan Suomen käärmeet ja liskot. Teoksen tavoitteena on hälventää matelioita kohtaan tunnettua epäluuloa ja pelkoa. Kyystähän on hyötyä. Kyyt syö pääasiassa myyriä mielellään. Ja myyräthän on haitallisia. Ne levittävät pahoja tauteja, jotka on koko ajan leviämässä. Otetaan vaikka myyräkuume ja borre. Ja toisaalta, niin jos on kotipuutarhuri tai metsänomistaja, niin ei se myyrätuho sillekään niin kauhean kivaa ole. Millaisen määrän kyy popsii myyriä kauden aikana? No varmaan kuinka paljon se saa kiinni, mutta jos mietitään sillä tavalla, että se syö 1 myyrän, elää sillä viikon tai 2. Ja riippuen sitten siitä, kuinka kausi alkaa, koska päästään ylös, koska mennään nukkumaan, niin 20 kuitenkin. Käytät hyvin paljon aikaa kyyden seurassa. Mikä on tämä kyyharrastuksen päämäärä? Meillä on täysin lähtee tästä niin kuin luonnonsuojelulähtökohdasta. Suomessa on kauan aikaa ollut kyllä tämmöinen lainsuojaton asema. Eli ihmiset pitkälle
vihaa, pelkää kyytä. Ja se johtuu pitkälle siitä, että ei ole tietoa kyistä. Jakamalla tietoa pystyy poistamaan näitä huonoja asenteita ja sitä kautta vaikuttaa kyytten tulevaisuuteen.